Tältä kuulostaa Bose 700 langaton headset, joka toimii Bluetooth-yhteydellä. Bose 700 kuulokkeita voi pitää yhtenä parhaista markkinoilla olevista langattomista kuulokkeista. Vaikka kuulokkeet ovat käyttäjälleen varsin mukavat, ei mikrofonin tasoa voi äänenlaadullisesti verrata erillismikrofoniin. Mikrofonin taajuuskaista on varsin kapea, eikä ääneen pääse syntymään erilaisia sävyjä. Peruspalavereihin ja videoneuvotteluihin tällainen headset on kuitenkin aivan sopiva.